No niin, hyvää päivää YouTube. Mä haluan tänään näyttää teille, kuinka tekoäly on mullistanut ja tulee vielä enemmän mullistamaan erityisruokavaliota noudattavien ihmisten arjen. Mä haluan heti tähän alkuun sanoa, että täytyy muistaa kuitenkin, että se saattaa tehdä virheitä se tekoäly, jotenka jos sun ruokavalio on niin kuin tämmöinen elämän ja kuoleman asia, esimerkiksi joku keliakia, niin silloin ole erityisen kriittinen. Mun tapauksessa mä noudatan tällaista matalahistamiinista ruokavaliota nyt kokeiluksi ja halusin, että ChatGPT 4o auttaisi mua siinä, koska on tosi vaikea lähteä liikkeelle tällaisessa niin kuin erityisruokavaliotestissä. Ja ennen kaikkea siinä tulee se, että monesti tietää, mitä ei saa syödä, mutta sitten puuttuu se tieto, että no mitä mä voin syödä, mitä mä voin sieltä kaupasta ostaa. Ja siinä ChatGPT on aivan mielettömän hyvä renki. Mä halusin testata tällaista matalahistamiinista ruokavaliota, koska meillä on perheessä allergioita, ihottumaa, on niin kuin vatsaoireita ja tällaisia. Mulla on itsellä tuo Ehlers-Danlos, johonka yhdistyy tämä nämä niin kuin histamiini, intoleranssiongelmat ja tällaiset ja syöttösolujutut, joista mä en totta puhuen ymmärrä vieläkään paljon mitään, mutta tämä on joka tapauksessa todella helppo ja turvallinen lähteä kokeilemaan tätä matalahistamiinista ruokavaliota, niin mä halusin sitä lähteä kokeilemaan. Mutta ensimmäisenä siis ChatGPT osasi mulle hyvin kertoa, mitä ei pidä syödä. Okei, hyvä lista. Pyysin tekemään sitä mahdollisimman kattavan listan, jonka mä printtasin sitten meille perheeseen käyttöön. Ja huomaatte, että se on siis osaa tehdä tosi sujuvasti suomeksi. Ja sitten mä pyysin sitä tekemään mulle kattavan listan sopivista ruuista ja juomista. Tämän mä tulostin myös ja tämä on meillä nyt sitten niin kuin käytännössä myös kauppalistana, että kun kierretään kauppaa, niin täältä voi ottaa. Ja tämän kanssa mä lähdin sitten eilen kauppaan tekemään meille viikko-ostoksia ja ostin 4 kassillista ruokaa perheelle. No ei mitään, mä lähdin tästä noudattamaan ChatGPT-listaa ja kaikki lähti ihan mukavasti käyntiin. No sen jälkeen sitten, kun mä olin siellä kaupassa, mennään tosta vähän ohi, niin mä pääsin sitten hyllylle, jossa oli siis leikkeleitä leivän päällä. Ja siellä oli mainittu listassa, että siis kalkkuna toimii. Mutta mitäs kalkkuna leikkeet? No, nämä leikkeleet sitten osoittautui, että ne ei välttämättä ole kuitenkaan hyvä, kun kysyin ChatGPT:ltä, sanoi, että ne on monesti hyvin prosessoituja ja niissä on myös semmoisia niin kuin säilöntäaineita ja se niin kuin säilöntätapa, ne voi olla myöskin niin kuin, esimerkiksi savustettuja tai riiputettuja, kypsytettyjä, niin se ei välttämättä silloin toimi. No tässä tulee nyt sitten tämä ChatGPT-nerokkuus, koska se pystyy tekemään nettihakuja. Mä pyysin sitä tarkentamaan sitten tähän tiettyyn tuotteeseen ja se teki haun HK-sivuilta ja Minimanista ja S-kaupoista ja se teki haun, jolla se löysi sitten sen sisällön ja se analysoi sen sisällön ja totesi, että tässä tapauksessa tämä on niin kuin savustettu ja täällä on tällaisia lisäaineita, jotka ei sovi, joten tämä ei sovi matalahistamiiniseen ruokavalioon. Okei, kiitos ChatGPT. Jätin sen sitten sinne hyllyyn. No sitten mä pääsin sinne leipäosastolle ja löysin sieltä mahtavan niin kuin semmoisen korppuleivän, kauraleivän ja mä katsoin, että siellä on psylliumia. Ei mitään hajua, onko psyllium matalahistamiininen. Ja kysyin sitä ChatGPT:ltä. Ja se osasi mulle kertoa, että se toimii hyvin. Se on matalahistamiininen ja siinä on myös muita hyviä vaikutteita tai vaikutuksia. No sitten mä kysyin saman riisinuudeleista. Mahtavaa, voin käyttää niitä. Ne on matalahistamiinisia. Ja sitten, kun se oli aiemmin sanonut, että päärynä ja omena toimii, niin entäs sitten makeuttamaton juustoportin päärynämehu? Se on tosi hyvää muuten. Siitä se sanoi, että kyllä nämä niin kuin mehut ihan toimii, mutta että se riippuu tosi paljon siitä, että onko se niin kuin, miten tehty ja minkälaisia lisäaineita siellä on, että onko se matalahistamiini. Ei, mitäs mä muuta sitten tein, kun pyysin sitä tarkistamaan juustoportti hyvin päärynämehun ja ChatGPT heitti mulle peukkua, se analysoi taas kerran nettihaulla sen sisällön ja totesi, että koska siinä ei ole
noita makeutusaineita ja sokereita, niin se on hyvä. Ja että nämä lisäaineet, mitä siinä oli, niin ei ole ongelma. Tämä oli ihan loistavaa. Ja mä kysyin sitten jauhelihasta ja kaikesta tällaisesta. Ja siis kaiken kaikkiaan siis toi on ihan mielettömän hyvä avustaja kaupassa, jos haluaa noudattaa erityisruokavaliota, koska se auttaa sua sit niinku tarkistamaan. Ja se tarkistaa ne hyvin nopeasti, kun kertoo sille vaan sen. Tässä tietysti auttaa se, kun meillä on Suomessa tosi tarkkaa se, että pitää olla paketissa ilmoitettuna kaikki, se sisältö ja kaikki ne lisäaineet, niin se pystyy sitten ChatGPT analysoimaan ne hyvin helposti tuommoisella yksinkertaisella nettihaulla. Vahva suositus, mutta muistakaa tosiaan aina ottaa ne tiedot ripauksella kriittisyyttä. Mun tapauksessa tosiaan, jos joku näistä nyt ei olekaan sitten matalahistamiininen, mitä se sanoo, niin se ei ole mulle niin kuin maailmanloppu, koska mä en kuole siihen. Se nostaa mun histamiinitasoja sitten, mutta se ei niin kuin, ei ole niin kuin joku keliakia, että sit jos mä saan sitä gluteenia, niin sit niin kuin voi kuolla. Siinä mielessä, että muistakaa aina suhteuttaa se siihen vakavuuteen. Niin, mutta mun tapauksessa tämä on todella hyödyllinen. Ja tämä on yksi hyvä tapa hyödyntää tekoälyä oman terveyden edistämiseen. Yes. Heitähän tykkäystä, kommenttia, tilaa kanava, jos kiinnostaa. Täällä on muitakin hyvinvointiin liittyviä asioita ja niin kuin sosiaalisiin suhteisiin ja tällaisiin liittyviä asioita. Ja jos maistui, niin nähdään seuraavassa videossa. Kiitos.